No, mitkä on fiilikset, Hans? Aika siistiä. Kuumottaako? Vähän. Tuosta pääsee. Tosta varmaan. Eteenpäin avara mieli. Kato, tommoista psykoikkunat vittu. On kellariksi saatana. Mikä se viime joku asuu? En tiedä. Vissiin talo aina tehnyt ikkunat. Katsotaan saatana. Saatana. Pia. Jep. Ovi auki. Seessä auki. No. Nyt on aika viitti. Tännehän on vittu tännekin laittanut joku luko. Mike Monroe. Siellä vittu 90-luvulla joku asuu. Jotain juliste. Jääkaappi! Äijä asunut. Enkä. 90 vuotta. Tupakki. Miltäkään vuodelta uusimmat lehdet? Kato. Hammastahnaa. Jep. Kulma viivaan. Kato, vanha D. Ei se on kirjoja vanha lehti tossa. 88 löytyy täältä. Kato. 88 detsi. 23 rajua hevosvoimaa. Kato, ohi on. Niin on 270. Ui vittu. K-kaupat tuli tiku. No. Hals. Mitäs täällä? Vanha Mikäs pullo tuo? Olisiko nää etiketti? Kato. sitruunajuoma ja... Potkaisettu... Mitäs helvetti? Se on sitruunajuoma ja banaani. Täällä on ihan uskomaton se läyttö. Oo. Partonen Mauno Kuomiokoski. Täällä on kans jotain vanhoja julisteita tommosta. Ja tässä on Charlin enkelit ja Pelle Miljoona Oy. James Dean, Boppers, Blonde, Bonnie M. Tää? Näistä. Tuolla meikä olis popissa sillä tehdä. No, mä muistelen. Jotain Marko, uusi maku, hillo. Jep, hei, vittu täällä on joku saatana ihme psykedeli viritelmä. Liesi. Pontikat tulille siis. Nyt on tää iso paikka. Jep. Tähän on sitä osaamista.
Karja. Mitäs muuta aukstetaan? Nappas sitä välistä. Taas on lisää rikkonaisia ikkunoita. Juomalaseja, täällä on maksalaatikon päiväys. Maksanut 7 markkaa 40 penniä. Valmisruoka Winner. Maksalaatikko, Leverlode. 3.91 on mennyt vanhaksi maksalaatikko. Joo. Se on ehkä ihan juomakelpoista. Mitäs tuolla on? Tuo on jotain limaa valuu näköjään tuolta kupista. Aika diippi, kato. Joo. Mitäs puolta mallupa aski? 20 sigarettia, siitä veroinen. Nyt korviittua pahasti. 4 markkaa jotain. Nyt selvisi mitä tupakka on aikanaan maksaa. Katsotaan, löytyisikö täältä päiväys? 88 Länsi-Savo. Saloran väri TV. 88 Mikkelis tiistai 16. helmikuuta 88. Eli tähän hetkeen siitä on 24 vuotta. Tammi-helmi, joo. Yli 24 vuotta. Hemmingin kaavojen poikkeusluvat purettava. Eduskunnan oikeusasiamies Olavi Heinonen on pyytänyt korkeinta hallinto-oikeutta purkamaan Mikkelin lääninhallituksen päätökset. Siinä on video, se on Snyder video. Kaappe. 1000 markkaa maksanut videot. Täällä on jotain vanhaa purinukkaa ja lisää vanhoja lehtiä. Yksi saapas löytyy. Hui saatana, mitäs täällä? Vähän enemmän sinne. Diippiä. Belmont Aski 2002. Mitäs on Belmontti maksanut aikanaan? 9.20. Se alkaa olla jo suhteellisen uusi, kun se on tupakan nuo varoitustekstit. Katolle me ei uskalla mennä. Se tuskin kestää meidän pienten miesten painoa. Mutta eiköhän se ole ensimmäinen osa tässä näin. Onks täällä mitään? Hei, katsotaan muuten mikäs pituspotti tää. Täällä on vielä lisää. Niin tää on tämmönen. Mikäs toi on? Joku Jääkaappi, mitä ilmeisemmin. Ei se tai autot. Ui! Täällä on varmaan aika helvetin kylmä asu. Vittu, tästä on varmaan 7-8 metriä maahankin matkaa tästä tikkuista. Jees, mut me kuumitellaan itsemme ulos. Hei!